ennakkoäänestyksen viimeinen ilta alkaa hämärtää täällä yliopistonmäellä. Tuossa puolisen tuntia sitten ennakkoäänestyspisteet suljettiin ja itsekin kävi ihan viimeisten joukossa sitten vihdoin ja viimein äänestämässä. Katukampanjointi on tehty tosi tiukasti tässä nyt viimeiset päivät ja tänäänkin aloitettiin 7:00 tuossa Tuomiokirkkopuistossa ja jatkettiin siitä sitten tuonne hiukan yli 6:00, milloin sitten lopeteltiin Ruskolla. Tänään julkaistiin myös Niinan kanssa meidän yhteiset 9 teesiä paremmasta korkeakoulutuksesta. Ne löytyy meidän molempien nettisivuilta. Siellä otetaan lyhyesti ja tiiviisti kantaa siihen, että miten meidän mielestä muun muassa opintotukea, korkeakoulujen rahoitusta, ylipäätään korkeakouluopetusta pitäisi nyt sitten jatkossa kehittää. Siitä on suurin piirtein nyt 11 vuotta, kun mä oon ensimmäisen kerran tähän yliopistonmäelle noussut tuolta Tuomiokirkon suunnasta. Silloin keväällä 2004 tuli historiaoppiaineet pääsykokeisiin ja en vielä päässyt sisään. Muistan kyllä hyvin sen tässä aukiolla istuskelun jännittämisen. Vuosi myöhemmin oli sitten parempi tuuri ja onnistui sitten pääsemään jo sisäänkin. Ja sen jälkeen yhtä ja toista tullut tässä yliopistonmäellä harrastettu. Vuonna 2009 olin ylioppilaskunnan hallituksen puheenjohtajana silloin, kun tehtiin sekä ylioppilaskuntien, mutta ennen kaikkea tietysti yliopisto- ja kauppakorkeakoulun yhdistymistä. Ja sinä vuonna ja seuraavana niin sitten pääsi hyvin kyllä läheltä seuraamaan sitä, että miten toi edellinen iso yliopistolain uudistus oikein toteutui. Osittain siihenkin liittyen yksi keskeisistä teeseistä siinä meidän mun ja Niinan tämänpäiväisessä kirjoituksessa on se, että korkeakoululle pitäisi antaa työrauha nyt lainsäätäjien puolelta, että kuitenkin se keskeisin opetukseen ja tutkimukseen liittyvä kehitystyö, niin se täytyy tehdä korkeakoulujen sisällä. Hetken päästä!